Terve, täällä on Vilkku 3. Niin on. Blokki! Mitä tuolla on blokkeja? Miten minä tietäisin? Eli tää on just se tavallinen Minecraft. Jos huomaatte sinne. Jos huomaatte, että No, noin. tuo tyyppi on pienempi. Ei kannata mennä noihin. Miksi? No ei, jos sä haluat usasta koko homman. No en halua mennä. En mene. Mä oon kerran löytänyt jotain. Sieltä löytyy muutenkin harvoin. Ja mulla on vaan puuhakku. Fail! No, Tuolla on ihan- se mappi, kun se ei näy tuolla, mutta tuolla on mappi tuolla yläkulmassa. Miksi mä en löydä niitä torneja? Noin. No, ei joka paikasta ei voi olla vierekkäin. Mutta tietysti tuolla. Mä tonne haluun mennä. Miksi mä löydän noit, mihin mä en halua mennä? Mitä? Entä? Hän on nyt tuolla. Tuolla mä näen vuoriston. Käänny, hitaasti. Ish. Tonne mee. Miksi mulla... Tai se on ehkä saariella meikkä. No, se on saari. Aina saari. Myllyllä taikat saa vaan, miten tämä tekee. Farbotti. Miksi ei sytytä tota? No, se vaan tekee damage. No mä Eikä mitään. Mä sanon tämä panen. Au. Miksi mä koko ajan kuolen? Mikä ääni toi? Mulla on aika paljon armoreita, jos... Torni! Melkein sä kyllä löydä sen. On se sama. Onko muka? On. Synnäks muka tähän johonkin? Onks mä mennyt ympyrää? Oot. Sä kävit tuolla. Tänne tuli uusi tyyppi. Blaze. Pelata se vähän hiljemmalla. Hei. Noniin, Mitä? Tuli pikku ongelma. tuonko puhelimeen. Tilaa vähän. Sama! Kuvas tää video nytte. Sitten kun sä tän oot, niin tää loppuu tää video. Ai, mitä tää oot? Tutkinut tän turmin. Se oli se sama. Ai oli. No, No sit se tää oli, video loppuu tähän. se oli Vilkku 38. Ja kästi piip. Moikka!